tänään onkin sitten mulla vieraana täällä Jussi Veikkanen. Ja Jussi Veikkanenhan tunnetaan itse asiassa suomalaisena ammattipyöräilijänä, moninkertaisena Suomen mestarina. Ja nyt sitten Jussi, niin sä toimit FDJ-tallin johtotehtävissä, eli missä tehtävissä? Joukkojen johtajana sen jälkeen, kun ura loppui 2015, niin siitä lähtien ollaan oltu sitten siellä huolto-autoratissa 9. vuosi. Millaista on olla tällaisessa niin kuin johtajan roolissa tai tällaisessa huolto-auto-hommassa mukana? No tietysti paljonhan siinä tapahtuu kulisseissa ensinnäkin ennen kuin päästään sinne kilpailupaikalle ja tapahtumaan mukaan. Eli paljon istutaan tietokoneella ja suunnitellaan ja palaverataan ja yritetään löytää niitä hyviä kisaohjelmia jokaiselle ajajille ja sitten siitä lähdetään valmistamaan kisaa, kun tiedetään reitit ja tällaista. Ja no sitten tietysti se kulminoituu se työ siihen, että ajetaan siellä päin joko hännillä sitä huoltoautoa ja seurataan kilpailun kulkua ja annetaan ajajille ohjeita ja huoletaan niitä. Sellaistahan se on. Nyt on Lombardian ajo, eikö niin käymissä? Nyt on Katalonian ympäriä ja sitten on De Pannon tuolla Belgiassa tänään. Itse asiassa varmaan on tullut jumalaa. Eli en ole sieltä katsonut tuloksia vielä. Joo, ettei joutua, että siellä myöskin. On kyllä jo. Mutta kaiken kaikkiaan, jos ajatellaan, niin mitä kuuluu sinulle kaiken kaikkiaan nyt? No kiitos, hyvää kiireistä kevättä tässä näin, että kun kausi alkoi tuolla tammikuun alussa Australiasta, niin eipä tässä paljon kotona ehtinyt olemaan. Kuitenkin sä oot aika hoikassa kunnossa, niin ihan tekee mieli kysyä, miten huolehdit kunnostasi tänä päivänä? No valitettavan vähälle jää kyllä pyöräilyt, että täytyy tunnustaa, että yhdellenkin on ajanut tänä vuonna ja edellisen kerran taisi olla marraskuun jotain puolta väliin, kun on ollut sitten pyörän päällä oikein tosissaan. Mutta joku verran yrittänyt viittää ja luistella talvisiin. Jos joku seuraa Stravaa, niin sieltä löytyy sitten, mitä on tullut tehtyä, mutta kaikenlaista, monipuolisesti. Joo, kun ajatellaan sitä sun tehtävää tallissa, niin se varmaan tekee sellaista, että ei oikein pääse sitten oikeinhan. Ja sitten kun ollaan siellä reissun päällä, niin se on varmaan aika hektistä työtä. No joo, tietysti, että kun reissataan, niin se olisi jo vaikeaa, että olisi oma pyörä mukana, joo. Koska siellä löytyy niitä. Tallin niissä huolto-autoissa on kuitenkin rajalliset tilat ja ajajien kilpailijoiden pyörät on prioriteetti tietysti, mutta ja päivät on monesti pitkiä, että siinä 7-8 jälkeen kun lähtee hotellilta, niin ovat olleet 8-9 aikaa illalla takaisin sitten, että eipä sinne kauheasti aikaakaan jäisi oikein. No tämmöinen ammattilaistalli, kun se lähtee tuolla kisassa, siellä on 8 pyöräilijää, mutta kuinka paljon teitä on sitten muita, jotka pyörii siinä joukkueessa? No joo, tosiaan jos otetaan vaikka tällainen iso ympäriö, Italian ympäriö, Ranskan ympäriö, Espanjan ympäriö, niin siellä on tosiaan 8 pyöräilijää mukana, mutta sitten kun katsotaan mitä muuta siinä joukkueen ympärillä on, niin löytyy 3 joukkueenjohtajaa, valmentaja, tai niin kuin yhden tapahtuman vaan sitä henkilökuntaa. Sen lisäksi löytyy sitten tietysti lääkäri, 5-6 fyssaria tai hierojaa, 4 mekaanikkoa, sitten saattaa olla tämä ravintoterapeutti, sitten löytyy kaikenlaista muuta henkilökuntaa, siihen bussikuskia ja tällaista, että meitä on yleensä semmoinen 30, vähän reilu 30 näissä niin kuin Italian ympäriössä, Espanjan ympäriössä ja sitten kun mennään tuonne Ranskan ympäriöön, missä on paljon sitten mediaa ympärillä, niin siellä on sitten pari pressivastaavaa vielä mukana, eli lähempänä 40 aletaan olemaan sitten, että 8 ajajaa ja 30 sitä taustajoukkoa. Aikamoinen määrä se, sitten ehkä niin kuin saa ajatellakaan, että kuin iso juttu se kaiken kaikkiaan on sitten siellä. No se tietysti joo, ja sitten jos mietitään niin joukkuetta kokonaan, niin tänä vuonna meillä on tällä hetkellä 28 ajajaa, ja sitä henkilökuntaa on toista 100 kuitenkin siinä ympärillä, että aletaan lähestymään, jos otetaan kaikki keikkalaiset sun muut, niin lähempänä 200 kohta ajajat ja henkilökunta mukaan lusketaan. No nyt me ollaan melkein maaliskuun lopussa. Minne sä lähdet seuraavaksi sitten näihin ihan oikeisiin hommiin? No joo, mulla on Baskimaan ympäriä jo, mikä alkaa tuossa, kun se nyt sitten pääsee viikonloppu, niin sinne seuraavaksi. Ja meillä on siellä sellainen joukkue, mikä on tietysti ajaa kokonaiskilpailusta, etappivoitoista, mutta sitten se on myös semmoinen hyvin perinteinen kilpailu, mistä valmistaudutaan noihin arvenneiden klassikoihin, Amstel Flesia ja
Liskaston Lies, niin, niin tuota, suurin osa meidän joukkueesta, ketä on siellä, niin ajaa myös Aarnioiden klassikko. Sulla on itsellä kokemus tuosta niin kuin kilpailemisesta, nyt olet joukkueenjohtaja, niin eikö sitten aikamoinen hyöty siinä hommassa? No on joo, tietysti, että tietää nuo kilpailut ja tietää tuota, miten siellä toimitaan ja näin. Ja kun on ajanut kisat, niin kuitenkin ne reitit pysyy vuosi vuodelta niin hyvin pitkälti samoina. Että kyllä siitä on suuri etu tietysti ollut. Että nyt täytyy sitten tunnustaa, että 9 vuotta sitten on lopettanut, niin paljon on tullut uusia ajajia. Että niitä on sitten vähän vaikeampi jo alkaa tunnistamaan, mutta tietysti aina kun tuloslistaa seurailee numeroita, niin tietää kukaan muu. Totta kyllä. Mutta hei, mennään pikkasen sun nuoruuteen ja lapsuuteen. Mä ymmärrän niin, että sä oot Riihimäeltä kotoisin. Mitä lajeja sä oot harrastanut lapsuudessa ja nuoruudessa? No mulla on tällainen alppihiihtotausta oikeastaan, että mä aloin laskea suksilla, niin tuota, mitähän mä olisin ollut, kymmenkunta varmaan, ja tuota, 15-vuotiaaseen asti. Laskin ihan kilpaa näitä Etelä-Suomen mäkiä tässä ja tota, välillä vähän pohjoisemmassakin. Ja tota, no menestys oli hyvinkin vaihtelevaa, mutta yleisesti ottaen aika huonoa, niin ajattelin, että jotain muutakin voisi kokeilla sitten. Ja tota, elettiin 90-luvun puoltaväliä, niin tota, silloin oli tämä maastopyöräbuumi Suomessa, niin tota, kuumimmillaan niin tota, se näytti kivalta. Ei ollut ihan niin kylmä kesällä tuo talvella tuon suksien päällä, niin ajattelin sitten, että kokeillaan maastopyöräilyä. Tuolla Riihimäellä oli paikallisen seuran vetämänä tällainen fillarikoulu samaan aikaan, mikä pyöri kesällä. Niin siitä sitten lähdettiin mukaan. Oliko se Riihimäen kiistaveikot vai? Kyllä joo, Riihimäen kiistaveikot oli tämä seura. Ja tota, ajoin ensimmäiset vuoteni niin heidän alaa sitten painamaan. Oliko Rajalan Keijo jotenkin sulle tuttu? Kyllä, Keijo on pitkäaikainen valmentaja niitä ensimmäisistä vuosilta. Ja oli silloin vetämässä tätä pyöräkoulua, että Keijo oli se, ketä sai oikeastaan innostumaan mukaan sitten. Joo. Tätä, olit se sitten muuten niin lahjakas tähän pyöräilyyn tai kestävyyslajiin, kun se lähti niin noin menevään, vai mikä siinä oli? No en tiedä sillä tavalla, että tietysti vanhemmista isä on aikanaan kestävyysurheilua harrastanut, että en tiedä, onko sitten lahjoja vai ei, mutta se tuntui ainakin kivalta ja tota, ehkä se oli se tärkein juttu. Että tykkäs siitä, mitä teki ja löysi tavallaan sen oman jutun, mitä halusi niin kuin tehdä ja kehittyä ja näin. Niin, tota, ehkä se oli se, mikä niin kuin vei tavallaan koko ajan siinä sitten eteenpäin. Olisiko tämä niin nykynuorille kanssa niin kuin tätä urheilua, että se pitää olla kivaa siinä jossain vaiheessa ainakin? No kyllä, se on tietysti perusjuttu ihan niitä tota, eikä pelkästään nykynuorille, mutta myös kaikille muillekin, ketkä harrastaa, niin kyllä se on tärkeintä, että riittyy siinä. No millaista tämä lapsuuden harjoittelu ja liikunta sulla oli sitten, kun tulit pyöräilyn pariin? No tota, tietysti Rajalankeijon ohjeella mentiin pitkälti ja tota, paljon maastopyöräilyä, vähän maantiepyöräilyä ja talvisin sitten hiihtoa, että sellaista se oli. Ja tota, aikanaan niin maantiepyöräilyä, varsinkin se kilpailu, niin ei silloin, että se oli enemmän kyllä se maastopyöräily se juttu, mikä oli niin kuin kivaa ja näin, mutta tuota, siitä sitten pikkuhiljaa lähdettiin. No mikä sai sut sitten, mitkä oli näitä, se, sitten tähän niin kuin ammattilaisuuteen, että minkälaisia seikkoja siinä tuli niin kuin esille, että lähditkin sitten jossain vaiheessa ammattilaisiin. Oliko nämä Suomen mestaruudet ja jotain muuta vai miten se meni? No tota, no, sanotaan niin, että se maastopyöräilypuoli, niin se tuli koluttua läpitte sillä tavalla, että kävi ajamassa arvokisoja ja ajoi muutaman maailmankapin ja tiesi vähän, että mikä se taso siellä on ja mitä se olisi vaatinut niihin. Varsinkin taloudellista panostusta, että siellä olisi voinut niin kuin kehittyä ja jatkaa sitä touhua. Ja siinä tuli aika nopeasti sitten realiteetti kuitenkin vastaan. Ja tuota, samaan aikaan sitten tuli mahdollisuus Lumelamme Neskon kautta Lahdesta niin siirtyä tällaisen TVD-lenkkän seuraan. Ja sitä kautta sitten vuonna 2002-2003 niin tuonne Ruotsiin ja teki yhteistyötä silloin niin tämmöisen Timmervarvesi-joukkueen kanssa. Niin tuota, siitä sitten se lähti tavallaan se maantiepuoli käyntiin, että siitä lähdettiin ensin kokeilemaan heidän kanssaan ja tuota, pari vuotta siellä. Ja tuota, sitten vuonna 2004 siirryin sitten Ranskaan amatööriksi ja tuota, se oli sellainen
sanotaanko hyvä vuosi, mistä sitten tiedät, ja ovet aukesi eteenpäin. Millä lailla sun harjoittelu sit muutti tässä, muuttui, kun sä olit tässä niin kuin ammattilaisena? Vai muuttuiko? No tota, sanotaan, että se, ei se sillä lailla kauheasti kuitenkaan muuttunut. Että tavallaan se, mikä ero tulee, kun amatööristä siirrytään ammattilaisiksi, niin varsinkin kilpailutahti muuttuu aika radikaalisti. Että amatöörinä, jos ajetaan 40-50 päivää kilpaa, niin ammattilaisissa se voi olla 6-70 plus sitten leiritykset ja kaikki matkustuspäivät siihen päälle. Eli sieltä tulee niin sitä kokonaan rasitusta ihan eri tavalla verrattuna niin amatööreihin. Ja sitten se, että siihen pitää vaan niin kuin sopeutua. Että jos on amatöörinä tottunut tekemään asioita näin ja näin ja omalla tavallaan, ja jos joku kokee sen, että se ei nyt ole se paras mahdollinen, niin siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa sitten, kun sopeutua vaan siihen heidän tyyliinsä ja tapaansa tehdä asioita. Millä se kokonaiskuormitus pystyy hallitsemaan? No tota, se on tietysti yksi niistä tärkeimpiä asioita, kun mietitään, että kilpailukausi tosiaan tänä päivänä alkaa tammikuun puolesta, eli tuolta Australiasta ja päättyy pahimmassa tapauksessa niin lokakuun loppuun tuonne Kiinaan. Että tuota, kyllä siinä niiden pitää ottaa selkeitä lepojaksoja myös sinne kauden ajalle ja sitten selkeitä harjoitusjaksoja. Ja tota, aikanaan, mikä oli, jos mennään vaikka 15 vuotta vielä taaksepäin, niin oli tällaisia kilpailuja, missä niin sanotusti harjoiteltiin vielä, tai taso ei ollut niin kova, mutta tota, tämä nykyinen World Tour -systeemi, missä jokainen piste lasketaan, mitä kisoista saadaan, niin tota, se on muuttanut sitä siihen sillä tavalla, että näitä tämmöisiä helppoja kisoja ei oikeastaan ole, kaikki saetaan kyllä täysiä. Ja siinä on se kokonaisuuden hallinta, niin se on kieltämättä haastava. Toisaalta sitten ajatellaan, että niin kuin, tai kuski on siellä yksilö, mutta sitten siellä on koko joukkue. Niin miten niin kuin tämä joukkue ja yksilö niin kuin harjoittelee, vai onko se, että jokainen harjoittelee joku Suomessa ja joku Ranskassa ja joku Italiassa? No joo, se on tietysti pyöräilyn näitä erikoisuuksia, jos verrataan monen muuhun joukkuelajiin. Niin pyöräilijäthän, tietysti meillä on leirejä. Meillä on leirejä, että on joulukuussa on monen Espanjassa kalpeessa, niin ajoleiri pari viikkoa, ja tuota, tammikuussa on sitten ajoleirejä vähän niin sitten tarkemmin suunniteltu, että osa on korkealla harjoittelemassa ja osa on sitten kilpailemassa Australiassa ja osa on sitten ihan normaali harjoitusleirillä. Mutta tuota, muutenhan nuo ajajat, niin niitä on tietysti keskittymiä Onitsassa ja Virolassa ja näin poispäin, että tuota, siellä harjoittelee monesti yhdessä, mutta muutenhan ajajat asuu ihan ympäri Eurooppaa. Että tuota, tälläkin hetkellä meillä on yksi kaveri, joka asuu Norjassa ja sitten harjoittelee siellä silloin, kun ei ole leirillä tai kisoissa, ja sitten tulee kilpailuihin sieltä. Nyt sulla on niin kuin kymmenkunta vuotta siitä, kun sä itse lopetit uraan. Onko se harjoittelu niin kuin muuttunut tämän 10 vuoden aikana niin kuin edes ammattilaiskuvioissa? On se muuttunut jonkun verran kyllä, että tuota, tietysti no, mä oon koko urani ajan niin ajanut tehomittarin kanssa, että tota, se on sellainen, mikä ottaa sitä kuormituksen hallintaa ja kun osaa analysoida sitä dataa, niin tietää, missä mennään. Mutta sitten, mikä on tässä viimeisiä, sanotaanko 5-6 vuoden aikana muuttunut tosi paljon, niin on varsinkin tuo ravitsemuspuoli. Eli siellä on tullut tosi paljon uusia juttuja ja vähän erilaista näkökantaa verrattuna siihen vanhaan koulukuntaan, mihin itsekin aikanaan tottu. Ja tota, se on sellainen, mikä on kyllä auttanut tosi paljon palautumiseen ja sitten siihen, että jaksetaan paremmin. Joo, osaatko avata vähän, että mitä se olisi se muutos siinä sitten? No esimerkiksi nämä hiilihydraattituotteet, mitä tuota, kilpailun aikana nautitaan, niin ne on paljon tuota, vahvempia mitä aikaisemmin. Ne on saatu sellaiseen muotoon, että ne aiheuttavat vatsavaivoja enää. Eli pystytään ottamaan tavallaan enemmän polttoainetta, mikä sitten sulaa ja elimistö ja lihakset käyttää hyödyksiin suorituksen aikana. Niin tämä nyt on yksi sellainen niin hyvä esimerkki siitä. Toisaalta kun ajattelee tosiaan, että 3 viikkoa ajat kisaa, 2 lepopäivää ja matkat on 200 kilometriä jotakin sitten. Ja sitten vuorta vähän vielä siellä. Joo. Olisi aikamoinen energiankulutus kaiken kaikkiaan. Niin, kyllähän se tietysti on, että meilläkin on noissa kaikissa isoimmissa kilpailuissa, niin on yksi kuorma-auto, mihin on rakennettu keittiö. Ja siellä on sitten tarjoilija ja kokki, ketkä tekee aamupalaa ja tota, sitten päivällistä näille ajajille. Tämä on hyvinkin tarkkaan suunniteltu, mitä sinne lautaselle laitetaan. Että tietysti tärkein on se, että
tosiaan tai syö ja juo tarpeeksi, mutta tuota, sitten kun lähdetään hienostelemaan, niin siellä pystytään sitten vähän pelaamaan kaikilla yksityiskohdilla niin, että siitä saadaan semmoista polttoainetta ajella, mikä maistuu ja sitten vielä toimii. No, mä kerran kysyn oikeastaan Joona Laukalta, että tuota, kuinka paljon pyöräilijää laihtuu 3 viikon kisan aikana, niin sanoit, että ei saa laihtua ollenkaan. Joo, kyllähän se näin on, että ei siellä kyllä varaa laihtua ole. Että jos sitä laihtuu, niin monesti se on sitten, että ne sitten hukka iskee. Niin siis paino putoaa. Joo, paino putoaa niin, että se on monesti sitten ne sitten hukasta kiinni. Tuossa mä oon itse miettinyt kans tätä niin kuin kisan kulkua kaiken kaikkiaan, kun siellä, siis semmoinen, joka ei ole niin kuin oikein pyöräilystä perille, niin tavallaan sitten se, että siellä niin kuin on ykköskuski ja sitten muut niin kuin ajaa sen ykköskuskin eteen, niin miten sä kuvaisit tätä niin kuin joukkueen toimintaa sen ykköskuskin eteen sen kisan aikana? Niin, no kyllähän tietysti joukkueen rakennetaan sillä, että jos mekin mietitään tuota meidän esimerkkinä vaikka tuota Baskimaa ympäriä, mikä tulee, niin siellä on tuota 2 hyvää mäkiä ja josta toinen oli tuota italiallisesti Renaa-Reetikossa tosi hyvin ajoin ja tuota, tietysti tiedetään heidän niin kuin ominaisuudet ja tuota, tavoitteet, mihinkä tähdätään ja tuota, sitten ollaan hyvinkin realistisia sen suhteen, että mitä pystytään tekemään ja sen ympärille sitten aletaan rakentaa sitä joukkuetta. Ajajilla tietysti on erilaisia ominaisuuksia, että joku ajaa vähän paremmin mäkeä ja toinen vähän huonommin ja tota, monta muuta yksityiskohtaa, niin niillä sitten yritetään saada semmoinen joukkue, että sieltä jokaiseen mahdolliseen niin kuin kilpailutilanteeseen löytyisi joku aina, ketä pystyisi sitten auttamaan tätä joukkueen ykkösajajaa. Ihan riippuu missä tilanteessa, mutta monia keinoja tietysti, että miten pystytään auttamaan. Mä tuossa, olikohan se, jostain mä luin kuitenkin, että nämä irtiotot, kun on, ja kun katsotaan joku 200 kilsa etappi, joku pari-kolme kuskia ottaa irti jo siinä 20 kilsan kohdalla. Niin, onko se mitään järkeä lähteä? Mikä se pointti siinä on sitten, että 20 kilsaa ennen, vaikka ollaan 5 minuuttia edellä, niin tietää, että pääjoukko ajaa kiinni. Vai onko se niin, että pääjoukko haluaa ajaa kiinni? No joo, toi on sellainen mielenkiintoinen yksityiskohta. Jos katsotaan vaikka viime kautta, niin nyt jos en nyt ihan väärin muista, niin ensimmäinen irtiotto, mikä meni maaliin World Tour-tasolla, niin oli Italian ympäriössä. Eli siinä on tammihelmi maalis huhtikuun ajettu kilpaa. Joka päivä on irtiotto kuitenkin kilpailuissa ja yksikään niistä ei mennyt maaliin. Ja tuota, sitten kun tuli Italian ympäriä, niin sitten niitä alkoi. Niin kun, ja sittenhän niitä meni viime vuonnakin Italian ympäriössä, niin useampi meni maaliin ja tuota näin. Mutta se on tietysti sellainen sitten, että on paljon ajajia, jotka tietää, että ne ei pysty niin kun ajamalla puhtaasti fyysisellä suorituskyvyllä voittamaan, koska ne ei ole niin hyviä. Niin sitten se on tavallaan se ainoa mahdollisuus, että tuota, millä tuota, he pystyisivät voittamaan, jos tällä irtiotto menee maaliin. Ja sitten toisaalta niin sitten mennään tuohon joukkuetaktiikkaan, niin tuota, siinä vaiheessa kun on irtiotto, niin riippuu, että jos siellä on niin sanotusti omia miehiä kärjessä, niin sitten sillä pystytään vähän sitä strategiaa pelaamaan ja muuttamaan ja näin. Niin se on tietysti se toinen syy, miksi niitä irtiottoja sitten tulee. Mulla tulee itsellä vähän semmoinen muisto, kun joskus Kapan kanssa vuosia sitten juttelin ja Kapa kertoi yhden kisan jälkeen, että me annettiin sen kaverin voittaa. Niin se oli niiden seurakaveri tietystikin. Me jäin miettiä, hetkinen tämä pyörällä on kumman laji, että annetaan jonkun voittaa. Joukkuetaktiikka ei oikein avattunut mulle vielä silloin. No se on ollut sitä vanhaa hyvää aikaa vielä, että silloin kun ei näitä pisteitä laskettu ja näin. No tämä on Suomessa tämä kisaisi. Joo, tänä päivänä niin se on kyllä niin raaaksi mennyt, varsinkin tuo piste, kun nähdään viime vuodeltakin 2 joukkuetta, kenellä olisi ollut rahoitus ja urheilulliset yksityiskohdat kunnossa, että olisivat olleet World Tour-tasolla, niin heiltä otettiin tämä lisenssi pois, että tuota, se on karua kyllä tällä hetkellä tosiaan taistelua. Hypätään vielä semmoiseen asiaan kuin tätä suomalaisen pyöräilyn tilanteen. Miten sä näet tänä päivänä sen? No nyt on tietysti, kun seuraa jossain näin, olikohan pyöräilyunioni tai liiton jossain somepostauksessa oli tällainen lista kaikista nuorista pyöräilijöistä, jotka ovat tuolla maailmalla. Niin tuota, se oli niin kuin hyvinkin ilahduttavaa katsottavaa, että se lista oli oikeasti pitkä ja sieltä löytyy nuoria ja löytyy sitten vähän vanhempaa, mutta se painopiste oli kyllä selkeästi noissa nuorissa.
niin se on tietysti kiva nähdä ja siellä on muutama todella lupaava nuori, mikä on sitten hyvissä käsissä tuolla Euroopassa, niin toivoisin tietysti, että heillä tulisi selkeää jatkumoa, että sitten jos katsotaan ammattipuolta, niin tietysti Hentala Joonas lopetti nyt viime kauteen ja siellä on Hännisen Jaakko oikeastaan yksin ajalla turtasolla tällä hetkellä, että siellä ollaan vähän kevyissä kantimissa tällä hetkellä, mutta tietysti täytyy aina toivoa ja uskoa niihin nuoriin, että siellä kun on monta yrittäjää, niin joku niistä aina sitten pääsee eteenpäin ja tuo tulosta, niin se on tietysti kiva nähdä. Mutta sitten samaan aikaan, niin jos katsoo näitä Suomen kisoja, no nyt en ole itse ollut mukana lähtöviivalla enää vuosikausia, mutta tietysti kauheasti uusia tapahtumia on tullut ja näin, mutta sitten vähän jotenkin tuntuu, että saisi enemmän osallistujia olla kyllä näissä perinteisissä kilpailuissa. Rohkeasti vaan kaikki mukaan sinne hajamaan. Niin se pitäisi olla näin nuoret, se lähti, se on kivaa, niin kun sä sun lähtökohtaan pyörän, on kivaa. Just näin. No, meillä on tässä kuitenkin tällainen porukka nyt tätä, kun me ollaan täällä Majorkan pyöräilijöiden illassa ja itse asiassa me ollaan tämmöisiä kuntopyöräilijöitä. Jokainen pyöräilee enemmän tai vähemmän. Osaisitko sä antaa meille pari-kolme vinkkiä, miten meidän tulisi harjoitella, jotta me jaksettaisiin, vaikka mä nyt osaamis lähtee Majorkalle tässä vajaan neljän viikon päästä, että jaksettaisiin vaikka siellä liikkua ja harjoitella vähän. No niin, tietysti se on se kaiken harjoittelun perusta, oli sitten kunto tai kuntopyöräilijä tai harrastelija tai ihan ammattilainen, niin se nousujohteisuus on se kaiken A ja O. Ja sitten se, että sopivasti osataan levätä myös sitten tarvittaessa, että jos tässä nyt on 4 viikkoa siihen leiriin aikaa, niin siinä ehtii vielä ensinnäkin totutella, jos talvella ei ole paljon tullut ajettua, niin pikkuhiljaa alkaa nottiin sulamaan, niin pääsee totuttelemaan siihen pyörään ja ajamaan. Ja sitten tietysti se, että se nousujohteisuus pysyy siellä ja koko ajan mielessä. Kuitenkin niin, että sitten ennen kuin lähdetään sinne leirille, niin tavallaan oltaisiin levätty hyvin näistä leirille menoa. Että ei ole sitten sellaista tilannetta, että kun lähdetään sinne leirille, niin ollaan jo väsyneitä ja näin. Että tulee jotain polvikikoja tai sairastumista ja näin. Ja sama tietysti pätee sitten siellä leirillä, että no vaikka tietysti into on kova ja tiedän itsekin, että kun pääsee täältä Pohjolasta tuonne vaikka Mallorcalle ja mä oon lyhyissä ja aurinko lämmittää ja ajaminen on helppoa, niin tietysti täytyisi aina muistaa se nousujohteisuus myös siellä, että ei ajeta sitä 200 lenkkiä ekana päivänä ja sitten levätään, vaan pikkuhiljaa nostetaan sitä, että otetaan se ilo irti siitä koko leiristä. Tässä oli oikeastaan aika kivoja juttuja, mitä me nyt tässä käytiin läpi ja mä oikeastaan kiitän sua esimerkiksi siitä, että tulit tänne meidän iltaan ja annoit vähän tämmöistä tietoa tästä. Tosiaan niin tämä oli semmoinen YouTube-kanava kuin Kuntomedia ja Kuntomedia-kanavalta löytyy kaiken näköistä liikuntaa ja urheilua. Ja jos et ole vielä tilannut tätä kanavaa, niin pistä tilaukseen. Joo, kiitos. Hyvä, kiitos.